2,5 minuuttia peliaikaa jäljellä. Missä vaiheessa Miikka Kiprusov lähtee maaliltaan ulos? Sekin on vielä yksi ylimääräinen jännitysmomentti. Ylönen ottaa kiekon. Ei saa sitä pois kuitenkaan pitemmälle kuin punaviiva. Ja sitten viheltää Seppo Mäkelä pelin poikki. Ja siellä ilmeisesti sattuu jonkinmoinen haaveri. Kiekko osuu ilmeisesti valokuvaajaan ja tässä tarvitaan nyt lääkintämiehiä aivan erilaisiin touhuihin. Tämä on tietysti tilanne, jossa sydämen tahdistajat ovat koko ajan tiukoilla. En tiedä mitä tapahtuu, tästä on vaikea ottaa tähän asiaan kantaa. Mutta peli on poikki, 2 minuuttia 19 sekuntia peliaikaa jäljellä. Nyt tapahtuu paljon niin kentällä kuin sen ulkopuolellakin. Ylönen onnistuu lyömään kiekon päätyyn. Vielä Kiprusov ei lähde mihinkään, mutta lähtee varmasti. Ja ihme on, jos ei lähde. Sillä tässä pelataan nyt Suomen mestaruudesta. Jokereiden Suomen mestaruuteen aikaa on 2 minuuttia 4 sekuntia. Viimeiset 2 minuuttia käynnistyvät nyt. Kiekko on Sulanderin maalin takana. Ja sitten kiekon ottaa Lindroos. Mitä tekee Kiprusov? Ei mitään, ja sitten tulee jälleen Sulanderin loistava torjunta. Tiilikainen ohjaa, Sulander torjuu. Niinimaa ottaa kiekon tuo sen keskialueelle. Kiprusov edelleen maalillaan. Minuutti 45 sekuntia peliaikaa jäljellä. Pitkä kiekko, paha pitkä kiekko. Ottaako TPS nyt maalivahdin pois vai ei? Jursinov ei katsele muualle kuin kellotauluun ja nyt katselee Jukka Koivua silmiin. Minuutti 43 sekuntia on peliaikaa jäljellä. Tekeekö TPS tässä riskiratkaisun vai ei? B-piste-aloitus joka tapauksessa Jokereiden päädystä 1.43 on peliaikaa jäljellä. Jokerit johtaa ja Jokereiden aikalisä on ilmeisesti nyt vuorossa. Tepsin aikalisä. Jokerit on aikalisänsä käyttänyt ja TPS:n aikalisä käynnissä juuri nyt. Nyt mietitään kauan ja hartaasti sitä, missä vaiheessa otetaan Miikka Kiprusov maalista pois. 2-1 on tilanne tällä hetkellä Jokereille. Ja Jokereilla siis Suomen mestaruus vajaan 2 minuutin päässä. Vajaan 2 minuutin päässä. Ja moni viisashan sanoi, että tämä peli on aivan selvä. Selvä se ei ole ollut missään vaiheessa. Eikä se ole sitä vieläkään, kun 1.43 on tarkka jäljellä oleva aika. TPS:n aikalisä on käytetty 11 820 katsojaa on paikalla. Yhtään tyhjää paikkaa Turkuhallissa ei ole. Hermoja raastava aloitus tapahtuu Jokereiden päädystä. Jokereista aloittamaan menee Otakar Janetski. Tepsillä 6 miestä. Tepsin pömpeli on tyhjä kuin entisen miehen ajatus. 6 mustavalkopaitaa jäällä. Jokereita 5 plus maalivahti. TPS:n pömpeli on tyhjä. Nyt olemme tämän ottelun kuumimmilla hetkillä. Juuri tästä lähtevät tämän ottelun todelliset jännityshetket liikkeelle. Tähän saakka tämä on ollut jännittävää. Nyt tämä on korkeaa jännitystä. Sähköinen loppu finaaliottelussa. Janetski ottaa kiekon. Varis karkaa. Nyt on Jokerilla mahdollisuus lyödä kiekko sisään tyhjää maaliin. Ja Pete Varis tekee tyhjiin! Digitaalit sojottavat aikaa 58-25 ja Petri Varis tekee näiden pudotuspelien 11 maalinsa. Tyhjään reppuun uppoaa kiekko ja näin saa Pete Varis kruunata tämän loistavan ottelun kauden 11 pudotuspelimaalillaan. Ja peliaikaa minuutti 35 sekuntia jäljellä. Jokerijuhlat alkavat tästä. Millaisen GSM-palvelun sinä haluat? Teleltä saat laajimman kuuluvuusalueen. Ja ajassa 58-25 Pete Varis maalin tekijä ja maalin syöttäjänä Otakar Janetski. Olipa vaikea arvata maalin syöttäjää. Näin Janetski voittaa pudotuspelien pistepörssi, jos tästä ei sitten lisää maaleja tule. Jukka Koivu näyttää, että Kiprusovin on syytä pysyä maalissaan, mutta sekin on selvää, että näillä lukemilla TPS ei kultaa eikä kunniaa saa, hopeaa kylläkin. Vielä TPS:llä on tietysti mahdollisuus ottaa maalivahti pois ja yrittää sitten kavennusta 3-2, mutta kyllä nyt Jokerit on ottanut sen tärkeimmän, suurimman askeleen kohti Suomen mestaruutta. Ja jos TPS vielä maalin päähän tulee, niin ihme on. Nyt lähtee Kiprusov, lähtee turhaan, sillä keskialueella Jokerit saa kiekon. Minuutti 16 sekuntia peliaikaa jäljellä. Jokerin kannattajat seisovat jo katsomon puolella.
Kiprusov lähtee maalista pois. Tuleeko tässä vielä Jokereille tyhjän maalin paikka vai mitä tapahtuu? Hermo ei kestä Strömbergillä. Strömberg vetää kiekon päätyy. Viimeinen minuutti tästä ottelusta käynnistyy. Tasan minuutti matkaa Jokereiden Suomen mestaruuteen. Ja TPS nousee. Pandul. Erinomainen syöttö eteenpäin. Alatalo ampuu. Sulanderin huolimaton torjunta. Kiekko pomppaa hanskasta maalin yli. 48 sekuntia peliaikaa jäljellä. TPS maali jälleen tyhjänä. Ja sitten tulee keskeltä Timonen. Timonen ampuu. Ja nyt pääsee Strömberg yrittämään tyhjää maaliin. Mukana Pete Varis. Ja Varis saa tehdä maalin jälleen. 4-1. Ja se on viimeinen naula TPS:n natisevaan arkkuun. Pete Varis. 12 playoff-maali ja hän tekee kaikkien aikojen pudotuspelien yhden kauden maaliennätyksen. Strömberg antaa viereen ja Varis siirtää laatan katiskaan. 36 sekuntia jäljellä. Jokerijuhlia ei estä enää mikään. Ja huomenna jatkuu. Juhlat jatkuvat kello 18 Kauppatorilla, jolloin kansanjuhla Helsingissä on valmis alkamaan. Millaisen GSM-palvelun sinä haluat? Teleltä saat parhaan käsipuhelinkuuluvuuden. Ajassa 59-24 Petri Varis saa kunnian lyödä limpun laatikkoon. Mika Strömberg maalin syöttäjä. Se oli Strömbergille jo 12 pinna, 1+11 hänen saldonsa tällä hetkellä. Ja Jokereiden leirissä ilo irtoaa. Se irtoaa tässä vaiheessa, kun Suomen mestaruus on saletti. Tässä ei enää pidätä, ei Jokereita mikään. Mika Kiprusov on tullut täysin maansa myyneenä vaihtoaitioon. Ja Jokerimestarit alkavat juhlia hetken kuluttua. Strömberg siirtää kiekon keskialueelle. 25 sekuntia on peliaikaa jäljellä. Numerot ovat 4-1 tällä hetkellä, kun kiekko pyörii keskialueella. TPS:n rajusti tänään taistelleet nuorukaiset tuovat kiekon vielä keskialueelle. Saarela herkuttelee syöttämällä kiekon joukkuekipparille Vade Immoselle. Jokerit pitää viimeiset hetket kiekkoa, näin kuikuillaan valotaululle ja Jokereiden kultajuhlat alkavat tästä! Turkuhallissa Jokerikannattajien ja pelaajien riemu repeää. 4-1 loppulukemissa ottaa Jokerit Suomen mestaruuden. Se on 3. voitto Tepsistä näissä finaaleissa. Ja TPS on taistellut hienosti, kaikki kunnia sille, hopeat Tepsille, mutta kulta on Jokereiden! Ja joukkue keskialueelta maalin eteen ja siellä riemu räjähtää, kun joukkue on mainion maalivahdin Ari Sulanderin kimpussa. Jokerit ottaa 4-1 voiton tästä ottelusta ja Jokeripelaajat maalin edessä, jossa on koko lauma ja yksikään pelaaja ei ole tällä hetkellä muissa maailmoissa, vaan juuri tässä ja nyt. Jokainen voi kuvitella, mikä on tällä hetkellä Hannu Aravirran tunnelma, Leksa-Äikkään tunnelma jäähyväisissä. Mahdollisesti Jari Lindruusin viimeinen ottelu liigassa ja Kari Martikaisen jonkinmoiset jäähyväiset ovat käynnissä. Turkuhallissa täysin kaoottinen, mutta riemukas Jokeritunnelma valtaa koko hallin ja hetken kuluttua alkavat juhlallisuudet. Ja tässä vaiheessa minulla on ilo ja kunnia esitellä Jokerimestarit kaudelta 1995-1996. Aloitamme numerosta 6, Janne Niinimaa, Suomen mestari oululaisen identiteetin säilyttämisessä. Perheen ainoa kiharapää, välitön ja iloinen pojan nulikka, joka on vielä kaiken lisäksi jo maailmanmestarikin. 7, Santeri Immonen, ja näin kierrätetään aaltoa pitkin ja poikin Turkuhallia. Santeri sings blues, lähes yhtä hyvä kitaran kuin mailan varressa, ja ihmettelee edelleen miksei päässyt Kölnissä ampumaan rankkaria, vaikka voitti Skaban harjoituksissa. Mika Asikainen ei tänään pelissä mukana, mutta kuitenkin tulossa kovaa vauhtia. Asi ei turhia hätäile. Siinä todellinen tuleva voimanpesä. Alppilan ylivoimaisesti kovin banaanien syömäri muuten. 14, Ismo Kuoppala, Espoon apujokereille. Loppukauden ykkösyllättäjä ja perästä kuuluu. 16, mies joka nimen lausuminen aiheuttaa jo värinää suupielissä. Keijo Säilynojaa. 16 peliä loukkaantumisen takia runkosarjassa sivussa. Ja Kekein lempinimi Glühwein jouduttaneen vaihtamaan, koska mies on ollut jo 4 kuukautta ehjänä. Herrasmies, kokenut keski-ikää lähestyvä playboy. Upea paluu parrasvaloihin. 18, Tommi Sova, joka on murteesta päätellen töölöön miehiä. Tinkimätön ja määrätietoinen nuorisoidoli.
Joskus käyttää sanoissa muutamia kirjaimia liikaa, mutta menee ohite. 19. Tero Lehterä, Wayne's World käännetään tarkasti suomen kielelle Teron elämä. Taiteilija erikoisalana uneliaisuus. Poikamies, joka aidosti pitää tanssimisesta. 20. Jussi Ylönen, Suomen Mark Messier. 21. Jukka Penttinen. Asiallinen tuleva diplomi-insinööri, tasapuolinen ja tasapainoinen, edelleen eteenpäin menevä. Ja 22. 9 maalia alkukaudesta jysäyttänyt Niko Halttunen. Basisti, joka kovan työn kautta hakee tuloksia. Pitää olkapään teippaamisesta eikä edes nuku ilman teippejä. Unohti loppukaudesta maalinteon, mutta on luvannut kesällä miettiä asiaa. Ja 23. 2 viimeistä maalia iskenyt Pete Varis. Ja voiko Oton kanssa mennä naimisiin? Usko tai Tauno, vaatimaton Suomen paras maalintekijä siis, Pete Varis. Lempinimi Vrana, Variksen lentoa katsottaneen vihdoinkin myös maajoukkuepaidassa. Sympaattinen, mutta pelissä myös röyhkeä. 24, joukkueen kippari, Valtteri Immonen. Moraalivartija numero 1, tinkimätön herrasmies. Selvä aineesta jatkossa joukkueen johtajaksi, kunhan ei liian pikaisesti. Uskomaton motivaatio ja asenne. On jo maistanut kuulemma oluttakin. 25, 35-vuotias Jari Lindroos, vihdoin ja viimein kultaa. Peliälyn esiäiti. Ei hirvittävän tarkka varusteistaan. Hyvä esimerkki nuorisokeihäille siitä, minkälaista suhtautumista pelaamiseen tarvitaan pitkään uraan. Kova opiskelemaan, johtaa sisäänkirjoittautumisten määrää. 26, Mika Strömberg. Römperillä on kirimistä Tertsin uneliaisuuteen. Silmien avaamisen ehdoton kiintotähti. Melkein vahva, kovan paikan kova kaveri. Suurperheellinen, vaimo ja 2 tytärtä. Aika hyvä ihmiseksi siis Mika Strömberg. Näin Jokerit huudattavat yleisöä Turkuhallissa, kun TPS-joukkue samalla saa Martti Saarikankaalta, Urpo Helkovaaralta ja Kalervo Kummolalta hopeiset mitalit. Ja kultamitalisteista numero 27. Tänään yksi tärkeä maali. Ottelun toinen osuma. Juha Lind. Voi kun saisi joskus soittaa rumpuja. Sama vauhti ja vouhotus päällä kaukalon ulkopuolellakin. Aina iloinen ja jaksaa pitää virkeää mieltä muillakin. Osa huumorista joku saattaa jopa ymmärtää. Ja 28. Timo Saarikoski. Pelasi noin puolet runkosarjaotteluista. Hienot paluut loukkaantumisten jälkeen. Hän on nahkaformuloiden asiantuntija. Tauno tai usko. Moraalivartija ja sytyttäjä numero 2, mukava ja sympaattinen kypsä sankari, herrasmies, esikuva ja tuleva joukkueenjohtaja Vaden jälkeen. 31, joukkueen kultamitaleiden pohjustaja numero 1, Ari Sulander. Sulo lienee hermostumattomuuden maestro sekä pitkäjänteisen työskentelyn malli esimerkki. Sulo on kehittänyt itseään sekä pelaajana että avautunut ulkopuolella kaukalonkin luotettavaksi kaveriksi. Pumppu Rantanen, numero 32, lopetti hyvin alkaneen koripalloilijan uran niin sanotusti lyhyen, ja kyllä kannatti. Joka paikan pumppu. Marko Rantanen, liigaottelut vasta edessä. Ja numero 36, Marko Tuulola. Tuuski on elämässään missannut vain yhden asian, turhien huolten kantamisen. Iloinen ja välitön veijari, tällä hetkellä jengin tuorein daddy. 38, Pasi Sormunen. Soppa, mies kuin vuoren seinä, isoja tarvittaessa kiltti tai paha. Harrastuksena erilaiset bisnekset vanhentuneista joulukaloista vessapaperiin. Telekommunikaation profeetta Stadin kundi. Ja numero 52, Pasi Saarela, Laitilan kaurajätti. Lihaksisto tehtiin alun perin 205-senttiselle koripalloilijalle, mutta vaihtui synnytyslaitoksella 175 sentin kroppaan. Vieraspelien lippuennätyksen haltija. Saarelalla on Suomen laajin valkolaissuku. 91, Otakar Jannetski, Bardupitsen taikuri. 4. kerran peräkkäin Jokereiden paras pistemies pudotuspeleissä, nyt jaetulla sijalla tosi Variksen kanssa. Hän on taiteilija elämän nimenomaan. Arvostaa perhettään, erityisesti Otakar junioria. Pelaaja ihanne oli ennen Otakar Jannetski, nyt Otakar junior. Nauttii useimmista tekemistään asioista, saattaa hymyillä kaukalon ulkopuolellakin. Onnellinen uuden talon omistaja, tosi rakennuspaikkakunnan Otto valitsi hiukan väärin. Ja sitten alkaa Jokereiden kultamitaleiden vastaanotto. 95, Kari Martikainen, Pauli Kahvi. Avoero Rami Koivistoon on parantanut entisestään kartsan tehoja. Kovaluontoinen nauteskelija, ei pienestä hätkähdä. Määrätietoinen, omaksi ihmeekseen jääkiekon ammattilainen, voittaa kaikki vaikeudet. Ja jokerikippari Valtteri Immonen on valmiina ottamaan ensimmäisenä jokeripelaajana kultamitalin, eipä otakaan.
vaan ottaa ensiksi kultamitalin ja sitten paikalla Ari Sulander, Pumppurantanen seuraavana. Ja Jokerijuhlat jäällä ovat valmiita todella alkamaan ja nehän jatkuvat siis huomenna kello 18 Kauppatorilla, jossa on todellinen kansanjuhla ja niin lähtee TPS-joukkue Hannu Ansaksen ja Jyrki Santala sekä Rauno Sjöruusin johdolla kättelemään mestareita, Jokereita ja Jokerivalmentajat Hannu Aravirta, mailapelien himokuluttaja, väsymätön positiivisen energian virtuosi, joka osaa myös juhlia ja se nähdään tänään. Leksa Äikäs, saunomisen Suomen mestari vuosien 1946 ja 2012 välillä. Kahta ei vaihda edes 40 asteen kuumessa jääkiekkoa ja saunaa. Jussi Hirvonen, hirveä tahdonvoima, kaikki asiat joko tai. Haaveena voittaa joukkueenjohtaja Jake Koskinen edes jossain lajissa. Ja Jukka Ropponen, aavistuksen verran kiinnostunut maalivahtipelistä. Huhujen mukaan eräänä vappupäivänä ei puhunut maalivahdeista. Kova lähtemään Kölnistä. Markku Raitamo, Porge, käyttää Juha Förin nahkalaukkua. Monitoimimies aidosti hullu. Haaveilee ajokortista. Kanarialinnun onnellinen kasvatti-isä. Ja Tatu Vento, herännyt 200 vuotta liian aikaisin syväjäädytyksestä. Omituisten asioiden tekemisen mestari. Legendaarinen Tatu on Tour-kiertueen innoittaja. Jarmo Koivisto, Pire, käsipalloilija, joka ryhtyi muista poiketen hieromaan miehiä. Rento, aina hyvä tuulinen poikamies. Ja Häkä ja Anssi hoitavat tilastot. Suomenlinnan lahjat tilastotieteelle voimanpuutteen ykköset. Jallis, joka on myöskin joukkueessa jonkinmoinen vaikuttaja, kuten harvat tietävät. Jallishan on Kaheli purjehtija, diplomatian kuningas, joukkueen yksi tärkein palanen. Matti Virmanen. Hänestä ei voi sanoa muuta kuin, että Matti on reipas nuori mies. Ja yksi joukkueen tärkeistä lenkeistä on joukkueen johtaja Jake Lamotta, Jake Koskinen, josta kaikki on jo sanottu tähän mennessä. TPS poistuu jäältä kotiyleisönsä edessä pettyneenä, hyvän pelin tehneenä joka tapauksessa. 4-1 olivat loppulukemat tässä ottelussa, jossa Jokerit varmistaa Suomen mestaruuden. Se on kaikkien aikojen 4. Suomen mestaruus Jokereille ja TPS-joukko kättelee, ennen kaikkea TPS:n johtomiehet kättelevät tällä hetkellä kultamitalisteja, kun yksitellen Jokeripelaajat käyvät pokkaamassa kultamitalit kaulaansa. Ja Jokereiden juhlat jatkuvat sitten täältä eteenpäin. Ne jatkuvat Helsingissä ja ne jatkuvat huomenna kello 18.00 Kauppatorilla. Ja näihin Jokerijuhliin päättyy tämä selostus. Se päättyy Turkuhallista riemukkaisiin Jokeriäänähdyksiin. Kulta on Jokereiden keväällä 1996. Kiitoksia teille kaikille, jotka olette seuranneet Radio Cityn välityksellä Jokereiden edesottamuksia tällä kaudella. Pelit päättyvät tähän, juhlat jatkuu.